Moi kaikki! Moi! Pahoitellaan ihan aluksi tässä, jossain vaiheessa voi tulla huono laatu. Niin. Mut tässä videossa on semmoista asiaa, että me ei olla pitkän aikaa tehty videoita ja anteeksi siitä. Ja syy on siinä, koska mä en oo hirveästi ollut Milankaa ja me ei olla vaan jaksettu tehdä videoita. Niin, ja tosiaan täällä meidän studiolla on ollut kaikkia sähkökatkoja ja kamerat ei ole toiminut, joten tää studio on niin kun ollut remontissa, joten me ei olla hirveästi muutenkaan täällä studiolla voitu tehdä videoita. Mutta nyt tää studio on ihan korjaantunut, mutta on täällä vielä pientä juttuja, jota voisi korjata, mutta kuitenkin ne korjataan. Niin, ja nämä kamerat nyt on ruvennut toimimaan, mutta niin kun esim. Pukkareissa tai jossain ei vielä toimi valot. Niin, ja kyllä tän tulee vielä jossain välissä ehkä järjestystä lisää. Niin, mutta joo. Tää oli vaan tämmönen pienimuotoinen video, ilmoitusvideo, että anteeksi kun ei tullut. Siksi tämmöisähän teit sitä videon. Niin. Menkää katsoa se, jos ette ole vielä katsonut, niin tiedätte miksi poistimme sen sarjan. Joo. Mutta tosiaan me tehdään varmaan huomenna uusi video, tullaan tänne studiolle takas. Mut nyt moikka! Moikka!